Äänekoski on sellainen paikka, että tästä aina kun pohjoiseen ajelee, niin haetaan kauheat kyytyä ohitteen. Niin nyt se on hauska nähdä, että tässäkin on tää halpahallia ja muuta, mikä näkyy siitä tieltä päin. Ja nyt käännytäänkin. Eli nyt käydään oikeasti katsomassa semmonenkin tiepätkä, mikä mä oon aina kattonut. Tuossa on varmaan vetosuora ja epäilys osui oikeeseen, eli se oli vetosuora. Eli täällä on joku vanha nelostien pätkä ilmeisesti. Me ollaan nyt menossa. Wow! Onpa kyllä kauhean hienot maisemat täällä. Kyllä täällä nyt Äänekoskellakin ilmeisesti niitä ajopaikkoja sitten on jonkin verran. Ja se on hyvä, että on vetomiehille vetopaikkoja, kun ei noita laillisia ajopaikkoja, kun eihän niitä oikein oo. Oi, siellä kaatui joku mopolla justiin. Tällainen mesta. Tätä mä oon aina kattonut, kun mä oon ajanut tosta tien ohitte, että onkohan tää sellainen paikka, missä ihmiset käy vetämässä sitten. Me testailla vähän kotareita suljetulla alueella. Hehehe.